We shall beat the quarters! No niin. Tervetuloa tänne Jallis Harkimo merikoululle. Mä funtsin vähän tälleen tsiikata, kun mä oon Hesasta ja mä oon merimies, niin mä jakaan mun taitoja vähän noita siirtolaisten kanssa, että ne hukut tänne meidän saaristoon. Ja nyt tulee kaikki maan portugalilaista porukkaa, millä mitään merenkulun historiaa ja perinnettä takana, että niillä kun hyvä, että olisi merata ollenkaan. Mä ajattelin olla vähän tälleen näin kertoa sitten. Mä oon Hesasta nimittäin. Hesa on kova palikka. Stadista. Et mä niinku lavastin tähän tällaisen merikulallisen tilanteeseen, missä mä halusin uppoamassa. Eli tappaa vettä sisään. Tässä kannattaa nyt tulla äyskäri ensimmäisenä käteen. Näin sitä vaan sitten liritellään sitä vettä pois. On se virisee. Mut kuvitellaan nyt siitäkin, että potki on sit pulahtanut kokonaan. Mä en niinku kerni peräsänä. Et siinä on tosi nastaa, jos tällaiset rintsikat, mitkä on tosi hyvät. Nää on tosi toket paihtomodelit, mutta nyt kellon sit pinnalla. Elikkä nyt tarvittiin sit tunneta silleen, että on nää rintsikat päällä tälle, Hesasta alla, ja kanssa hyviä merkkejä. Mä oon panostanut tällaisen tosi kunnon kammeissa, mutta köyhät siirtolaiset voi mennä vaikka jonnekin semmosen second handit, tai jotain maitopulleja ja sitoo kiinni tuohon hissiin ympäri. Kyllä se siitäkin kello. Mutta nyt kuvistellaan, että täällä alus on uppoa, täällä on hirveästi vettä ja aallot lyö yli täällä merenkulku oli yhtä kovaa ja hirvistävät aallot tulevat näin. Elikkä tässä ollaan uppoamassa hänet. Nyt sit tuli pelastushelikopteri tähän, mikä mä kellun tällaista merenvarasta näin. Mä kellun sit helikopteri heittää mulle köydin alasta, että pelastuskyöksikin, nyt opetellaan solmuja. Eikö sun kellut siinä, jos täytyy sit tossa kunnolla sun tyttäs ympärille tää homma näin. Näin. Ja sitten ei muuta kuin vaan kiskasen näin ne helikopterikunnit sitten niinku kiskoo sut ylös sieltä siinä kuiville. Ei se sen kumman laita puolestani noin. Jos tietää nää perusjutut, niin kyllä se toimii tää homma. Ei se niin vaarallista ole. Siitä onkaan hyvä, on kaikki kiinalaiset tästä yhteydellä.